Moikka vaan, niin tervetuloa katsomaan mun uutta videota. Ja tänään me tehdään tällainen maastoesterota. Elikkä meillä on 4 kisaajaa, mun lisäksi 3 kisaajaa. Me kisataan maastoesteradasta. Nyt näytetään meidän kisaajat. Elikkä mä oon Jemina ja mä oon yksi näistä kisaajoista. Mä oon tosiaan Milla ja mäkin tulin tähän kisaan mukaan, koska mä haluan kokeilla maastorataa. Ja mä oon siis tää vikakisaaja, elikkä mä oon Siiri. Elikkä voidaan mennä nyt suoraan tämän kisan niin kuin nyt tähän kisaan suoraan. Ja me esitellään meidän hevoset, mitä meillä on täällä kisassa mukana. Tosiaankin Milla aloittaa tämän radan. Millalla on sen hevosena kapu. Joo, mä halusin aloittaa tämän radan ja mulla on kapu. Elikkä nyt Milla menee tohon kisaan. Hei! Hei, ei mitään hätää. Eli siis Millan aika oli 50 sekuntia ja 3. Seuraavana kisaajana meillä on Jemina. Jemina siis menee myrskyllä. Joo, siis mä haluan nyt kokeilla tätä rataa. Ja mulla on siis hevosena myrsky. Hienosti. Ja Jeminan aika oli 40:53. Seuraavana vuorossa on siis minä. Mä tosiaan menen tallin uusimmalla hevosella Aatulla. Tässä on siis tallin uusi hevonen Aatu. Ja jos te olette huomannut, että meillä kellään ei ole tosiaan suitsia, tää haastaa tai vähän enemmän vetää tätä kisaa sillä että tää olisi vähän vaikeampaa. No niin, Aatu. Hei, rauhoitu. Hei. Eikö sä mene? Mene. Ja sun aika-alina oli 50:35. Ihan tyhmää. Seuraavana siis vuorossa oli Siiri. Joo, siis mä oon Siiri. Ja mä menen nyt meidän uusimmalla hevosella Bobilla. Noniin. Hienosti. Wow. Ihan tyhmää. Joo, elikkä Siirille tuli 1 virhepiste. Joo, elikkä Siirin aika oli 60 sekuntia 53. Ja tosiaankin Jemina voitti tämän kisan. Ja muuten sori kun tää video on nyt näin lyhyt, mutta me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!